Terveysmetsät hyvinvoinnin ja terveyden tukena. Luonto toimii ihmisten arjessa hyvinvointia tukevana tekijänä. Kunnat ja hyvinvointialueet voivat hyödyntää luonnon hyvinvointivaikutuksia asukkaiden hyvinvoinnin edistämisessä sekä sosiaali- ja terveyspalveluissa. Terveysmetsien ja niissä tapahtuvan toiminnan avulla tehdään tunnetuiksi luonnon terveyshyötyjä kuntalaisille ja luontoavusteisia menetelmiä ammattilaisille. Ohjatuilla retkillä mahdollistetaan luontokäyntejä erityisesti haastavassa asemassa oleville ihmisille, jotka eivät muuten pääse luontoon tai jotka eivät ole tottuneet liikkumaan luonnossa. Kainuussa on viime vuosina lisätty eri alojen ammattilaisten osaamista luonnon hyvinvointihyödyistä, kehitetty terveysmetsätoimintaa useille asiakasryhmille ja tutkimustiedon avulla tunnistettu terveysmetsiksi sopivia luontokohteita. Terveysmetsiä on perustettu ympäri maailmaa. Erityisesti Aasiassa terveysmetsiä tutkitaan paljon ja nyt meillä Suomessa on nimetty muutamia terveysmetsiä sairaaloiden yhteyteen. Suomessa terveysmetsille ei ole toistaiseksi olemassa laatukriteereitä tai sertifiointia, mutta terveysmetsien suunnittelussa voidaan käyttää olemassa olevaa tutkimustietoa siitä, miten luonto vaikuttaa ihmisten hyvinvointiin ja terveyteen ja toisaalta sitä tietoa, että millainen luontoympäristö tuottaa näitä vaikutuksia parhaiten. Kainuun keskussairaalan viereen kaupungin lähivirkistysalueelle perustettiin sairaalan rinteen terveysmetsä. Kainuun uuden sairaalan suunnittelu alkoi, niin meillä oli heti siinä mukana tämmöinen healing environment, eli tervehdyttävän suunnittelun näkökulma mukana. Toinen tärkeä juttu oli kuntoutus, eli kuntoutuksen painottaminen sairaalan kaikissa toiminnoissa. Ja siihen tällainen niin kuin terveysmetsän aivan erityinen luonne sopii loistavasti. Se yhteistyökuvio Kajaanin kaupungin, hyvinvointialueen, Luken, ammattikorkean, KAON ynnä muiden järjestöjen kanssa ja mehän ollaan Kajaanin kaupungin vammaisneuvostona tässä oltu kyllä hyvin aktiivisina, osallisena. Esimerkiksi voisiko kehityskeskustelun käydä luonnossa ja kirjata sitten koneen äärellä, että näitä meidän kannattaa miettiä. Terveysmetsää hyödyntää työntekijät myöskin kuntoutuksessa. Täällä voidaan pitää ryhmiä, tänne voidaan tuoda tehtäviä. Eli hyvin monimuotoisesti koko sairaalan henkilökunta tavalla tai toisella, asiakkaat ja myöskin kajaanilaiset tässä lähellä tai vähän kauempana asuvat, että hieno paikka. Tuntuu, että aina kun tässä alueella liikkuu, niin täällä on käyttäjiä, siis sekä sairaalan asiakkaita tai henkilökuntaa, mutta kaupunkilaisia. Terveysmetsät sopivat hyvin myös koulujen, päiväkotien ja oppilaitosten oppimisympäristöiksi. Terveysmetsiin voidaan rakentaa esteettömiä reittejä saavutettavuuden parantamiseksi. Esteetön pääsy metsään edistää yhdenvertaisuutta ja mahdollistaa luonnon terveyshyödyt kaikille. Sairaalan rinteen terveysmetsäreitistön opastuksessa on huomioitu ei-näkevät, eli polun infopisteessä on kohokartta. Terveysmetsässä on myös huomioitu näissä aistiharjoitteissa pistekirjoitus ja myös näkeville kirjoitus. Käyttäjät on huomioitu myös täällä pysähtymis-levähdyspisteissä niin eri korkuisilla penkeillä. Levähdyspisteitä suunniteltaessa haluttiin ottaa luontoa matkaan. Tässä levähdyspisteessä on päässyt siirtolohkare tämän puisen rakennuksen sisälle. Terveysmetsätoiminnassa keskeistä ovat ohjatut metsäretket, joiden tavoitteena on tukea luontoyhteyttä ja mahdollistaa luonnon hyvinvointihyötyjen kokemista. Luontoympäristön lisäksi ohjatulla retkellä hyvinvointihyötyjä tuottavat mielekäs tekeminen ja vuorovaikutus toisten kanssa. Luonto vahvistaa mielenterveyttä ja immuunijärjestelmän toimintaa, alentaa stressiä sekä lisää liikkumista. Eli meillä eri terapeutit teettää arvioita lapsen kuntoutuksen suunnitteluun ja sitä ennen
voin tuoda lapsia tänne metsään rauhoittumaan, että he pystyvät sitten niissä testeissä näyttämään parhaan omaan osaamisensa ja taitonsa. Erilaisten ryhmien kanssa täällä metsässä voi tehdä monenlaisia harjoitteita. Että voi olla semmoista toiminnallista, sitten keskittymiskykyä lisäävää, ryhmäytymistä ja tämä on erinomainen paikka harjoitella sosiaalisia taitoja. Täällä voi harjoitella vaikka leikkauksen jälkeen toipuva erilaisissa maastossa sauvakävelyä, kyynärsauvojen käyttöä, mahdollisesti pyörätuolin käyttöä ja muiden apuvälineiden testaamista. Et henkinen hyvinvointikin on tärkeä, olipa sairaus mikä tahansa. Et huomioidaan asiakas kokonaisuutena. Kuntien, hyvinvointialueen ja oppilaitosten henkilökuntaa on koulutettu hyödyntämään luontoavusteisia menetelmiä työssään. Sairaalaan koottiin lainattava retkivälineistö, jota henkilöstö voi hyödyntää asiakkaidensa kanssa. Luonto ei ole kuitenkaan pelkästään kuntouttava ympäristö, vaan myös keino päästä laajemmin yhteiskunnallisten haasteiden juurille. Mä ajattelen, että luontolähtöiset menetelmät ei ole pelkästään ammattilaisten yksi työväline asiakastyössä, vaan sen lisäksi, tai oikeastaan jopa pikemminkin, ne on ikään kuin ovi tai portti ymmärtää tämän kasvavan pahoinvoinnin ja joidenkin lisääntyvien sairauksienkin takana olevia ihmisyyteen ja luontoon liittyviä tekijöitä ja kysymyksiä ihan uudella tavalla. Ja tämän ymmärryksen löytämisessä me tarvitaan nyt paljon yhteistä työtä laajasti, niin tutkimuksen, koulutuksen, palvelujen järjestämisen ja toteuttamisen, kuin sitten myös poliittisen ohjauksen ja rahoituksenkin parissa.